luulet, joku ylilääkäri? Joo, niin mä oonkin osaston ylilääkäri, mutta huomisesta eteenpäin mä oon koko sairaalan johtaja ylilääkäri. Sä vedät ihan kipeätä liksaa, asut silti sun mutsia Fajanurkissa. No onhan se ehkä vähän erikoista. Mä nyt vaan satun viihtymään mun perheen kanssa. No jos mä tienäisin samalla tavalla kuin sä, niin mä varmaan ostaisin kattohuoneesta jostain Eirasta. Asuisin siellä Sanni ja pojan kanssa. Siellä olisi kyllä pakko olla joku Poreammekki. Kattohuoneesta Eirassa ja Poreamme. Hei, saisko bisset kaikille? Mä tarjoan tän sun kunniaksi. Mä en ole ihan varma, pitäisikö huomenna duunipäivä. Eikö varustelu väsyttää? Ei nyt sovi, Hanna. Kerrankin hyvä syy juhliin. Hei, helppohan teidän on huudella. Ei ole duunia ja käytti koulussakin silloin, kun huvittaa. Mä oon faijakin nykyään. Mutta okei, okay, kyllä mä voin ottaa tätä Kallen bissi, jos ei sille maistu. No, ei mua joka päivä ylennetä. No niin, onneksi onko vielä. Mä tarjoisin seuraavat. Ai vielä seuraavat? No totta kai. Tässä olisi vielä vähän tiukkaa. Jaha. No, mitä sanoin? Hymyilet. Mulla vaan menee nyt niin kivasti. Mulla on uusi työ ja ihana poikaystävä. Ajaa. Mitä jos mä panisin sut hymyilään vähän leveämmin? No pane ihmeessä. Huomenta, johtaja ylilääkäri. Huomenta, johtaja ylilääkärin kulta. Ajaa. Sä nykyään oikein kullittelet mua. No mielellään, jos sulle vaan sopii. Hei, apua! Mä katson nyt vasta kelloa. Tajut sä yhtään, mitä se on? Ihan liikaa. Mä myöhästyn ensimmäisestä palaverista, joka mun pitäisi johtaa. No etkä myöhästy. Ota taksia. Missä mun paita on? Mä etin sen. Löytyy. Kiitti. Onks darra? No tuli ehkä otettua pari liikaa. Tai ehkä vähän enemmänkin kuin pari. Nee. Ois voin ottaa iisimminkin. Ainakin meillä oli kivaa. Ja luojan kiitos, se on pelkkä kokous eikä mitään operaatioita. Niin. Tuut sä illalla kertoa, miten meni? Saatan tullakin. Nyt mun on pakko juosta. Sä kerkeet kyllä. Sähän oot kaikkien aikojen johtaja ylilääkäri. No niin, moi.